Tack. Tänään on alustamme Jani Murtomäen kavata. Siinä eteen nähty ne kummit toppel, mikä yksi voi metiskellä paljon annavat juurte, aika mä itse arvaan 3-40 kiloa kokkuun. Rääku on kettait kahonet ja siis on se slingshot ja pitääks menemään 3 maksimumia ja luottuneet. Se ei ole vielä maksimum. Joo. Nyt vielä 100 juurta raskia, ja siis se lähtee. Kättä eli raskaan.